leiriytyminen suositetaan taukopaikkojen läheisyydessä. Maks 2 yötä. Me ollaan ihan rajoilla. Ja tulenteko on sallittu merkityillä tulentekopaikoilla. Miten ihmeessä voi liikkua jälkeä jättämättä, kysyy orava. Totta, noin. Sitten voidaan mennä. Kova aja. Lähdimme Kaijuksen kanssa helmikuisena iltana Pyhäkin kansallispuistoon. Tavoitteenamme oli nautiskella viikonlopun ajan talvisesta luonnosta ja tutustua samalla hiihtäen alueen upeisiin aarniometsiin. Mulla on tossa aika lailla jossain täällä huudella. Sitä ei saada vaan kääntyä tuonne vasuriin, siitä tietää sitten, että siitä on se toinen 700 metriä jäljellä. No. No, hiihto on sun ihan hyvin. Niin 2% nestehukka tarkoittaa 20% menetystä suorituskyvyssä. Tiedätte se? Pääsimme liikkeelle vasta myöhään illalla, joten suunnistimme otsalampujen valaisemana vain 2 kilometrin matkan päähän Kotajärven keittokatokselle. Sen läheisyydestä löytyi sopiva leiripaikka, johon tamppasimme pohjan teltalle. Se alkaa näyttää teltalta. Pikkuhiljaa. Kaijuksella oli mukana superlämmin uuntuva makuvussi, jossa oli Gore-Tex-kuori, ja hän halusi testaa sitä nukkumalla hangessa tähti taivaan alla. Kuka on miten paksu toi makuvussi on? Kyllä siinä kelpaa. Kyllä ei ole ihmis sisään, se on noin paksu. Se oli mun rinkaan sisällä. Mun rinkka on ton kokoinen. Se untuu vaan ihmeellistä. No. Kyllä tässä nukkuu. Kyllä on ihan varma tästä unen laadusta. Tällä reissulla ei ollut tarkoituksena kiirehtiä hirveää määrää kilometrejä, joten otimme hitaan aamun ja paistoimme vielä brunssiksi makkarat. Olen kyllä haaveillut myös pidemmistä talvivaelluksista Lapin avotunturialueella, mutta sitä ennen on vielä hyvä tehdä muutamia lyhyempiä valmistavia talviretkiä vähän tällaisessa turvallisemmassa metsämaastossa. Tää oli kestä. Matka taittuu Tulijärven polkua seuraten varsin mukavasti, sillä lumi oli pakkautunut tiiviiksi massaksi, eivätkä metsäsuksemme upottaneet liikaa. Lumen syvyyden oli luvattu olevan yli 30 senttiä, mutta tuntui, että sitä oli kyllä reilusti vähemmän. Reitille osui myös muutama jännittävä alamäki, joissa pääsemme testaamaan laskutaitomme kumisaappailla ja eräsuksilla. Se oli rallit samassa kohtaa kuin minä. Joo, sieltä myös termari. Ui saatana. Juuri ennen kuin pysähdymme lounastauolle, pääsimme ihailemaan Saukon mahaliun jälkiä. Se oli varmaan myös lasketellut hankea pitkin iloisesti alas kohti järven rantaa. Kato. Vähän märkä. Brain freeze. Pitää vähän keitellä vai näin. Immu ja Kentsu. Ei kun mikä vittu, oot sä Mika?
Ei oo kyllä 33 senttiä tää. Majajärven rantaan päästyä me siirryimme hiihtämään jäälle, sillä vauhti oli avarassa maastossa paljon metsäosuuksia nopeampaa. Sen hetkinen jäätilanne oli onneksi hyvä, mutta totta kai aina vesillä liikkuessa tulee olla varovainen. Illan hämärä saapui ripeästi ja meillä oli vielä reilusti matkaa jäljellä. Saisimme siis uuden mahdollisuuden harjoitella suunnistamista pimeässä metsässä. Kulkemalla ilman lamppua tai pelkän punavalon avulla voi säilyttää pimeänäköisen vähän paremmin, mutta totta kai kirkkaammalla valokeilolla on helpompi nähdä mihin mennä. Tällöin näkökenttä on kuitenkin varsin kapea ja sen reunat ovat pilkkopimeät. Eikö sarjan haasteita? Tää oli kyllä hyvä, kun sä katsot sitä kylttiä. No tonne ei ainakaan mennä. Siis mikä se oli? Se kuulosti moottorilta. Mä veikkaan, että se oli lintu. Ei, varmaan joku iso lintu, joku metsä tai joku. Sitten mä tahtoo housuun. Säikö ihan? Luulen, että se oli joku hirvi. Nyt me ollaan tossa. En mä ole laittamassa pidemmälle. Jos me tähän jäädään, niin me jäädään tohon noin. Joku Turtles, kun sulla on noin miekat tuolla selässä. Mä oon ihan Donatellan. Mä sanoisin, että meidän pitäisi mennä nyt tosta läpi. No, tilanne on nyt se, että me oltiin tuolla Poika-ahon Kruunun metsätorpalla. Sieltä me lähdettiin metsän läpi, siellä tuli pientä alihenkeä suksien kanssa. Löydettiin itsemme avosuolle. Katsottiin, että metsä ei mennä, että lähdetään tosta oikaisen suon läpi. Sen jälkeen mentiin suolle, tuli eka suolla oleva järvi Suolikko. Siinä me löydettiin. Sen jälkeen me lähdettiin vähän siitä Puskan puolelle. Ja sen jälkeen me paikannettiin itsemme ihan päin Hemmettiä Riippilammelle, jonka jälkeen meillä myös niin sanotusti pohjoinen, etelä, itä ja länsi meni ihan väärin. Ja nyt me ollaan edelleen Riippilammen kulmassa, kun luulimme olevamme noin 300 metriä toisessa suunnassa avosuolla. Joten nyt matkamme jatkuu 350 metrin päähän itään, joka on tuolla suunnassa. Suunnistaminen pelkän kartan avulla pimeässä ryteikössä oli opettavainen kokemus, sillä suuntavaista katosi kaatuneita puita kierrellessä yllättävän nopeasti. Lopulta kaivoin kompassin taskusta ja ihme ja kumma, sen avulla pääsimme aika paljon vaivattomammin suoraan suunnitellulle telttapaikalle. Täällä on ihan hyvin näitä roskia kyllä. Ei hyvää tohon ruokaan. Joo, lisäprotskut. Toinen hanska on tyynnyt. Oli nimittäin vähän turvannut silmät siitä suorasta, minkä veti eilen illan niitä. Veti se 300 pussin siitä, 150 grammaa, niin se on 50 grammaa. Niin. Kyllä se teki, silmät tuntui täältä. Juonut vettä kiehuvaa tämän verran, koska kieli on näin palannut. No. Meikäläisen tämän reissu kenkä- ja sukkavalinnossa on ollut vähän tämmöistä niinku perinteistä versiota, mutta sitten on ollut vähän tämmöistä uutta tuotetta myös. Et pohjalla ihan perus merino sukka, mutta sitten sen päälle niin Northern Littleltä sain testiin nämä VBL-sukat. Eli näiden avulla niin pyritään pitää toi kosteus, mikä tulee tuolta jaloista, kun hiihtää, niin sitten tuolla tämän VBL-sukan sisällä, jotta sitten nämä huopavuoret ja saappaat ei kostu siinä ja sitten sen myötä niin ei tule sit ihan jäisiksi. Sitten sen jälkeen ihan tämmönen perinteinen huopavuori tuohon päälle. Ja sitten totta kai Nokian saappaat.
saadaan sit noihin siteisiin kiinni. Niin Fajalta sain lainaa nämä saappaat ja sukset, niin näillä mennään nyt ainakin vielä, mutta tämmönen vähän hyhistelmä perinteisempää ja uudempaa. Et kiitos Satellitelle sponsoroinnista. Ja matka jatkuu. Kohti vanhaa isoa puuta ja isoa puuta. Kyllä. Saa nähdä kuinka uusi se uusi ja kuinka vanha on vanha. Ja kuinka iso on iso. No niinpä. Koollahan ei ole merkitystä. Se on just näin. Tumput käteen ja mennään. On se aika iso. 1518 syntynyt. 2004 kuollut. Ihan hieno. Niin on tehty kaatumisia. Se oli kantamiseen suunniteltu. Tätä edes nähnyt kaukaa. Tuossa tuli toi, mä kelasin, että toi pystyyn kuollut, niin se voisi olla. Se on melkein saman kokoinen. Sillä on vielä aikaa kasvaa. No niin toisaalta tää elää vielä. Otetaan sitten havitelle. Pelottavan näköinen tuo alamäki. Vaelluksen ei tosiaan tarvitse aina olla pelkkää taistelua ja kärsimystä. Laskettelemme kohti tulevaa viikkoa taas monta luontokokemusta rikkaampana. Ihan tyylikäs.